Sieltä lähdetään viimeiseen hyppyyn tällä kaudella. Hän on kiinni tämän kilpailun voitossakin onnistuessaan ja sieltä tulee aivan käsittämätön hyppy, joka hän kaatuu. Toivon mukaan ei satu pahasti, se oli karmea hyppy. Muistakaa nyt kaikki, niin kuin mekin täällä, että nopeus on yli 100 kilometriä tunnissa reippaasti hyppyrin keulalla ja tästä lähennellään 100-230 kun pudotaan. Varmasti tekee kipeätä, mutta toivotaan nyt, että siellä ei ole mitään pahempaa, että olisi pelkkä kova tärsky vaan, ettei olisi käynyt kumminkaan luitten eikä minkään muunkaan päälle. Suurin osa katsojista on ulkomaalaisia ja sehän oli kyllä sellainen sissimeininki, 240 metriä. Mäkiennätys. Se on pieni hinta mäkiennätys. Niin joo. Paskat siitä, jos se reikäranka murtuu, tuli mäkiennätys.